Moi. Ylen A-studiossa tiistaina mentiin Hyvinkäälle tapaamaan tavallista pitkäaikaistyötöntä, joka antoi Orpon hallituksen kuulla kunniansa säästöaikeista. No, keskiviikkona A-studion lopuksi kerrottiin, että sori, tämä eilinen Hyvinkäältä löydetty tavallinen pitkäaikaistyötön, niin se olikin tämmöinen työttömyysaktivisti. Mutta sitä ei kerrottu keskiviikkonakaan, että tämä sama ihminen on ollut Vasemmistoliiton ehdokkaana vuoden 2021 kunnallisvaaleissa ja vuoden 2022 aluevaaleissa. No ehkä nämä asiat kerrotaan ensi viikon A-studiossa tai sitä seuraavan viikon A-studiossa. Että sillain. Vladimir Putin on sanonut hyökänneensä Ukrainaan, koska siellä on natseja. No niin siellä onkin, varsinkin Venäjän joukoissa. Yksi putosi Prigozhinin kanssa taivaalta ja toinen on tällä hetkellä pidätettynä Suomessa. On siellä Ukrainassakin natseja valitettavasti ja niitä on valitettavasti Suomessakin. Mutta kyllä nämä Venäjän selitykset päivä päivältä näyttää entistä naurettavimmilta. Sitten päivän teemoihin. Maanantaina esiteltiin valtiovarainministeri Riikka Purran budjettiesitys. Se haukuttiin lyttyyn kahdesta seikasta. Velanotto on valtavaa ja säästöt ovat liian suuria. Kuvaavaa oli, kun Purraa haasteltiin maanantain A-studiossa, niin toimittaja ihan oikein ensin tivasi monta kysymystä tästä velkaantumisesta. Ja sitten hän vaihtoi sujuvasti siihen ja teki siis ihan työtään ja rupesi tivaamaan näistä säästöistä. Eli oppostio onnistuu samassa puheessakin sanomaan, että on se hirveetä, kun otetaan näin paljon velkaa. Ja seuraavassa virkkeessä on se hirveetä, kun tehdään tällaisia säästöjä. No nyt on sitten puolustuksella eli minulla puheenvuoro. Ensinnäkin. Jotkut on voineet puhua huolimattomasti. Mutta esimerkiksi BenTV:ssä, katsokaa 4 vuoden jaksot, ei ole kertaakaan sanottu, että kun saadaan maahan Petteri Orpon johtama hallitus, niin velkaantuminen loppuu. Ei lopu. Kyse on ollut velkaantumisen vauhdin hidastamisesta ja juuri sitä ollaan tekemässä. Ja seurauksena tästä on niin sanotun velkasuhteen, eli julkinen velkasuhteessa bruttokansantuotteeseen, taittuminen. Taittuminen siltä nousevalta uralta, jolla Marinin hallituksen perintönä muuten oltaisiin. Näin nyt siis toimitaan. Toiseksi, merkittävä osa tästä 10 miljardin alijäämästä eli velkaantumisesta ensi vuonnakin tulee korkomenojen noususta. Menee useampi miljardi pelkkiin korkoihin. No se on sitä perintöä, mitä nyt sitten on tästä edellisen vaalikauden rahaa on -politiikasta tai rahalla ei ole hintaa -politiikasta. Toiseksi, vai oliko se kolmanneksi, nyt sitten tuolla oppositio väittää, että nämä alijäämät tai nämä säästötarpeet tulee siitä, että annetaan niin suuria veronalennuksia ja varsinkin rikkaille. No tämähän on täyttä puppua. Ensinnäkin, nämä veroratkaisut on sen verran pieniä, että niille ei juurikaan ole mitään merkitystä tälle 10 miljardin velkaantumisvauhdille tai tälle satojen miljoonien säästämistarpeesta. Toiseksi, veronmaksajien laskelmien mukaan. Se, mitä ensi vuoden budjetissa veroja alennetaan, niin suunnilleen saman verran veroja korotetaan. Tässä ei toki ole mukana työttömyysvakuutusmaksun alentumisia. Neljäs pointti on se, että kun väitetään, että varsinkin rikkaille annetaan veronalennuksia, jotka veronalennukset kaiken kaikkiaan ovat pieniä ja bruttona, anteeksi, nettona ovat suunnilleen saman kokoisia nämä alennukset kuin kiristykset ensi vuonna, niin tämä erityinen kansanedustajien tuloluokkaan kuulemma tuleva veronalennus tulee siitä, että Marinin hallituksen mukaan ylimääräinen solidaarisuusvero, joka oli väliaikainen ja jota oli jo jatkettu, olisi loppunut vuodenvaihteessa. Ja Petteri Orpon hallitus päätti,
että tämä hyvätuloisten ylimääräinen solidaarisuusvero jatkuukin, mutta samalla päätti, että sen alarajaa nostetaan, jotta se koskisi vain todella hyvätuloisia, eikä sellaisia tavallisia asiantuntijatehtävissä olevia, vaikkapa diplomi-insinöörejä, lääkäreitä ja ekonomeja. No sitten viides pointti, vai meniköhän laskut sekaisin, niin on myönnettävä, että kyllä nämä säästöt, joita tehdään julkiseen talouteen, esimerkiksi sosiaalietuuksiin, kyllä ne koskevat ihan tavallisia ihmisiä, myös ihan tavallisia pienituloisia ihmisiä. Ei sitä pidä kenenkään kiistää. Toinen puoli on kyllä se, että sellaisten kohdalla, jotka on työkykyisiä, työikäisiä ihmisiä, niin sellaisten kohdalla pyritään tietoisesti siihen, että sosiaalietuudet olisi vähän pienempiä, jotta pienipalkkainenkin työ kannattaisi ottaa vastaan, jotta se olisi taloudellisesti nykyistä palkitsevampaa. Ja tämähän on valtava ongelma, että työnteko ei aina kannata. Se on talouden ongelma ja se on moraalinen ongelma. No, tähän liittyy esimerkiksi se hyvin paljon arvostelua saanut yksityiskohta, että työttömyysturvan lapsikorotukset poistetaan. Samalla muuten rahat käytetään myös lapsilisien korotukseen. Mutta siis työttömyysturvan lapsikorotukset poistetaan. Miksi? No, yksinkertaisesti siksi, että pienipalkkainen työ olisi kannattavampaa, koska ei pienissä palkoissakaan ole mitään lapsikorotuksia. Aivan erityisesti on sitten arvosteltu asumistuen säästöjä. No ensinnäkin, koko ajan on puhuttu opiskelijoista aika paljon esimerkiksi TV-uutisissa. Opiskelijat ei muuten ole köyhiä. Joidenkin köyhien perheiden lapset saattavat olla köyhiä, mutta opiskelijathan tulee keskimäärin parempituloisista perheistä kuin ne ihmiset keskimäärin, jotka maksavat heidän etuudet. Tämä johtuu koulutuksen periytymisestä, joka sinänsä on tietysti ikävä ilmiö. Opiskelijat eivät siis pääsääntöisesti ole köyhiä. Toiseksi kyseessä on väliaikainen elämänvaihe, jonka tarkoitus on parantaa näiden nuorten työmahdollisuuksia tulevaisuudessa, palkkaa tulevaisuudessa, työn mukavuutta tulevaisuudessa. Ja kolmanneksi, onko se nyt joku ongelma, jos opiskelija ei voikaan asua siellä kaupungin keskustassa tai melkein keskustassa omassa yksiössä, vaan joutuisi asumaan esimerkiksi oman opiskelija-asuntosäätiönsä noissa soluasunnoissa. Musta se ei ole mikään ongelma. Musta on ihan oikea, että opiskelijan asumistukea leikataan. Edelleen asumistukea leikataan muun muassa heiltä, jotka asuu omistusasunnossa, tuskin ovat niitä kaikkein köyhimpiä, ja heiltä, jotka asuvat, joilla on varallisuutta riittävästi. Sen lisäksi pitää toki sanoa, että kyllä asumistuen leikkaukset kohdistuvat myös ihan tavallisiin pienipalkkaisiin tai sosiaaliturvan varassa eläviin ihmisiin. Hallituksen rasismitiedonanto tulee merkitsemään sitä, että tämä Petteri Orpon johtama hallitus tulee tekemään enemmän rasismin kitkemiseksi ja torjumiseksi Suomessa kuin yksikään aikaisempi hallitus. Ja kun nyt sitten moititaan konkreettian puutteesta, niin tässä on enemmän konkreettia kuin näiden samojen ihmisten kehumassa Marinin hallituksen paperissa. Ja mitä kustannuksiin tulee, Marinin hallituksen ohjelmaan ei varattu euroakaan, ja tähän on tulossa erikseen osoitettuja varoja. Itse en ymmärrä, mitä oikeudellista ongelmaa on siinä, että kiellettäisiin natsitunnukset ja kommunistitunnukset näitä aatteita, näitä kauheita aatteita edistettäessä. Tästä päästään tämän perjantai-aamun jälkiviisaisiin Ylen aamussa, ja siellä Ville Blåfield väitti väärin, että kommunistitunnukset kielletään vain sen takia, että se olisi tämmöinen suojanokitus sille, että päästään kieltämään natsitunnukset. No ei ole. Hänen mielestään kommunistinen aate ei ole ollenkaan samalla tavalla paha kuin natsiaate. Mä en ymmärrä, että Suomessa vieläkin kuvitellaan, että kommunismissa kyse oli siitä, että aate oli hyvä, mutta jätkät pilas. Tai että Lenin oli hyvä, mutta Stalin pilas. Tämä on ihan huuhaata. Ville, usko, tämä on ihan huuhaata. Lukekaa Leniniä. Katsokaa, mitä Lenin teki heti vallankumouksen jälkeen, kun se lähetti sähkeitä maakuntiin, että hirttäkää ne vastavallankumouksesta oikein kaupungin toreille, jotta ihmiset pelkäisi. Silloin tuhottiin vastavallankumouksessa. Ja jos ei se ole ihmisvihaa, niin mitä se on? Ja entäs etninen ihmisviha? Ukrainassa tapettiin nälkään 30-luvun alussa yli 3 miljoonaa ihmistä siksi, että he olivat ukrainalaisia, siis etnistä syrjintää.
ei se kommunismiaate ollut todellakaan yhtään sen parempi kuin natsiaate. Eikä siitä tee hyväksi se, että sinä Ville ja Emilia Uljes ja me kaikki muut tunnemme sinänsä oikein mukavia ja fiksuja entisiä kommunisteja. Moikka!